Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan tehtävänä on suomalaisten turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistäminen. Eikä tämä ole tehtävä, jota voi ulkoistaa kenellekään muulle. Jos me emme sitä tee, sitä tee kukaan muukaan. Mutta se maailma, jossa me elämme, on hyvin toisenlainen kuin Suomen itsenäistyessä. Maailmaa leimaa koko ajan kasvava keskinäinen riippuvuus, sekä hyvässä että pahassa. Ja sen vuoksi kaikkien näiden maailman suurten turvallisuuteen kohdistuvien haasteiden ratkaiseminen voi onnistua vain mahdollisimman laajassa monikeskisessä yhteistyössä. Voimapolitiikka, sotilaallisen voiman käyttäminen, siihen turvautuminen ei enää tuota samanlaisia tuloksia kuin se on joskus historiassa, vaikka jätetään kaikki eettiset, moraaliset näkemykset syrjään, niin kyllä silloin on jonkin aikaa ne, joilla on ollut riittävästi voimaa pärjänneet. Mutta pysyviä etuja ei sillä enää kukaan saavuta. Venäjästä, niin kuin kaikista muistakin maista, voi ja pitää puhua ihan avoimesti, mutta ei myöskään sillä lailla, että demonisoidaan. Uskon, että Suomella on aika kestävä asema ja kestävä valinta. Me olemme Euroopan unionin jäsen. Se on myöskin tietty turvallisuuspoliittinen valinta. Meillä on toimiva kumppanuus Naton kanssa. Meillä on oma itsenäinen puolustus ja meillä on koko ajan tiivistyvä yhteistyö puolustuksessa toisen sotilaallisesti liittoutumattoman maan Ruotsin kanssa. Ja tämä on kyllä sellainen kestävä pohja, jota jatkossakin haluamme siihen turvautua. Ilmastonmuutos on itse asiassa meidän suurin turvallisuushaasteemme. Ja nyt meillä on parhaassakin tapauksessa ehkä muutama vuosikymmen aikaa sopeuttaa kaikki toimintamme maailmassa ekologisesti, sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävän kehityksen vaatimuksiin. Ja kaikkia kolmea tarvitaan. Ekologia on tietynlainen peruste. Jos siinä epäonnistutaan, ei muullakaan ole väliä, mutta sitä ei saavuteta ilman sosiaalista ja taloudellista kestävyyttä. Ja se sosiaalinen kestävyys tarkoittaa myös muun muassa sitä, että emme voi jatkaa tilanteessa, jos miljardi ihmistä elää köyhyysrajan alapuolella, koska köyhyys on myös tekijä, joka pakottaa ihmiset tuhoamaan ympäristöä. Mutta niin kauan kun on itsellään jonkinlainen varmuus siitä, että tietäjät asiat voidaan järjestää toisin, niin pitää sen puolesta toimia.